puissant. Voilà. Ah, ils sont nice, Oh. Oui, mais ils sont fly. Let's go. Nice. Casa, tá casa. Que está perto. Sei da tua coda. Lasta. Mitä? Mitä en mä ois nähny sitä, yhtäkkiä se vaan tuli jostain se vittu Winstoni. Maasta hokel. Tu tuli tikku piste. Ei tullu. Ei oo siinä. Mitä just tapahtuu? Olikö sä niissä sitten? Etikö sä et? Sä saa... Mitä? Miks sä merit sen? Mitä? Mihin sä lensit? Näittekö sä mihin sä lensit? Joo. Mä sä oot kyllä ehkä voinut säästää se, mut mun ei puhu tuolla. Koita saada mihin nopeet vaan seuraa. Mä saan ihan vitu nopeet. Tota geni vituttaa varmaan ihan perkeleesti. Mä hukannut se 3 kertaa ja tappanut. Mä hukannut. Hello, nice. Voi, Mitä ihmettä? Tulee koko ajan. Saat jumala.